Ja Perttu Keili tulee seuraamaan sieltä, katsotaan mitä Pertulla on asiaa. No Arttu. No siinähän sitä jatkettiin sitä samaa. Mitä sulle Niko kuuluu? Ihan hyvä. Mistä päin sä soitat? No täältä Posiolta. No mitä sä toivoisit joululahjaksi? No en mä tiedä. No jos tuolta mua joulumuurit ja persettä saa. No niin, sinne menee sitten risuja semmoiseen osoitteeseen, että Nikon ei tarvitse kauheasti sitä pukkia odotella. Soittajat ja toivottavasti on sitten vähän mukavampaa kieltä. Ja sieltä kuulemma tulee Tuija meidän kanssa juttelemaan. Terve Tuija. Moikka. Moi. No terve. Mistäs päin soittelet? No mulla on kaiken näköistä. Onko siellä lunta maassa? Siellä on kaikenlaista mullan näköistä. Aha. Onko sulla jotain joululahjatoiveita? No mä haluan sun kakkapökällä. No kuka nyt sellaisia joululahjaksi toivoo? Pukki ei ainakaan sellaisia halua kyllä. Ja kuka siellä on seuraavaksi linjoilla? Alo? Tomi täällä moi. Taavi? Eiku Tomi. Tomi? Mitäs sulle Tomi kuuluu? Pukki ei oikein kuule aina, täällä alkaa olla jo sen verran ikää. No, Mitä sulle kuuluu? ihan hyvä. Mitäs oot ajatellut näin joulun aikaan tehdä? Sulla on lomaakin nyt. Niin, no. No En mä onko sulla tiedä. suunnitelmia? Ei oo. Harrastatko se jotain? Ei. No kyllä nyt varmaan jotain niin tämmöisiä talvileikkejä voi harrastaa ulkona. Nyt on luvattu huomenna luntakin ja On. kaikkeen. Ulkona olemista ja semmoista vapaata olemista, niin sitten ei tarvitse ajatella niitä kouluasioita ennen kuin vasta vähän ajan päästä, eikö niin? Joo. Mitä sä toivoisit joululahjaksi? Kondomeja. Mitä sanoit? Kondomeja. Herranen aika, kun sulla on niin vähän ikää, että Markku sä edes tietää mitä ne on. Kuka sulle on sanonut, että tommosia pitäisi toivoa? Opettanut tommosille huonoille tavoille nuoren pojan. Ensin oli niin mukava keskustelu, ja sitten alkoi ihan heittää häränpyllyä koko keskustelu. Mitäs Tiia? Moi! Moi. Mitä kuuluu? Hyvä. Mitä oot puuhannut? Kaikkeeta. Kaikkea ollaan tehty. Joo. Mitäs huomenna tapahtuu? Onko suunnitelmia? Joulupukki tulee. Niin, tulee. Me nähdään huomenna sitten. Ei pelota. Joo. Joo, onko minkälaisia joululahjatoiveita? Pukki taitaa vähän jo Babyporni tietää. mä haluaisin. Antei nyt, ei kuulu. Babyporni haluaisin. Vesitornin. Ei kun babypornin. Vesitornin. Se on Joo. mukava lahja se. Joo. Se on semmonen nukke, kyllä pukki joo, kyllä tietää. Joo. Vesitornin. Okei. Mitäs onko mukavia jouluterveisiä tiedossa? En mä tiedä. Ei sitä kai kellekään tarvi mitään Joo, terveisiä lähettällä. ei tarvi. Ei tarvi. Ei nähdään huomenna sitten ja Joo, nähdään ollaan huomenna. kiltisti siihenkin asti. Joo. No niin, ei tarvi jännittää huomenna sitten. Joo. No niin. Joo. Hei hei. Moikka. Ja kukapa meillä on seuraava soittaja? Täällä on Seppo. No terve vaan Seppo, mitäs sulle kuuluu? Tosi hyvä. Mitä tarkoittaa tosi hyvää? Minkä takia sulle kuuluu tosi hyvä? Onko jotain erityistä tapahtunut? On. No haluatko se kertoa? Et mä sain tänään just pikkuveljeä. Ihanko totta? No siinä on kyllä yksi niin kuin joululahja kerrakseen, jota kyllä joulupukki ei pysty toimittamaan, vaikka kaikkea muuta maailmasta joulupukki pystyy toimittamaan lahjana, mutta teille lapsukaisille, niin veliä ja sisaruksia, niin niitä mä en kyllä voi toimittaa. Sehän on hirveä hieno asia. Mitä sä toivoisit joululahjaksi muuten? Mä toivoisin toi MP3-soittinen ja moottorisaha. Moottorisaha, no niin, metsurisko meinaat ryhtyä. Kenelle lähetät terveisiä? Tolle Iinalle ja äitille ja iskälle ja mummille ja papalle.
No siinä meni terveiset perille. Kuule, kiitos sulle soitosta ja mä toivotan sulle oikein paljon onnea ja oikein paljon onnea niin siis nimenomaan sen perheellisäyksen johdosta, mutta sitten myöskin oikein hyvää joulua ja me nähdään huomenna. Joo, moikka Eetu, ikävä. Moi moi!